Ei marulaatikko! Ei marulaatikko! Tehän uus laatikko! Mitä? Kato, sun on täynnä tää! Jokainen onnistunut kalareissu alkaa Motonetista. En tiennytkään, että näihinkin on varauksia. Näyttää olla. Nyt on hylly täynnä. Kaiken näköistä settiä. No niin, näyttää lihalaatikolta, mutta kyllä se on ihan pilkkipalli. Tuonne saisi kalakki, mutta en tiedä sitten. Se on täynnä tavaraa. Kaikenmoista härpäkettä tuli ostettuun taas. Näillä pärjää taas viikon. Vähän tarkempaa, kun katsoin tätä laatikkoa, niin on taas insinööri keksinyt hienon systeemi. Istutaan pilkillä, pannaan kalat tonne ja sitten kun lähdetään reissun päälle, niin tää kansi käännetään. Ei kala putoo hukkaan, menee reikä kiinni. Ihan se siihen meni ja tämäkin notkahti tähän koloonsa ihan komiasti. Kansikin taitaa mennä vielä kiinni. En tiedä. Menee se just. Ja juuri tuo muovibussi tuli ylittä tuolta. Saa hyvin heitellä kalat suoraan bussiin. Taas menos. Ära auto käymään. Nyt on vähän jäädettä satanut. Sitten tässä mennään hiljaa. Jodi. Aamun aloitus. Tiktak, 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 tiktak. Täällä on kuitenkin alijäähtynyttä vettä. Siellä. Pannaanko valokki tosta päälle? Kaveri seisoo keskellä tietä. Jaha. Huomenta. Mä olin täällä asennossa jo. Niin, mä huomasin sen. Mikä on meininki? Uudet sanoo kököttänyt tuo. Ikkunakin vähän jäässä. Pimiä on taas. Ei mitään. Ainakaan tähän puhelimeen. Sieltä tulee joku pulkka. Pulkka halus mennä kyllä. Ei näy muita. Vielä. Suppu on edelleen kova. Siellä kaveri hiihtelee. Kohti pelipaikka. On kyllä komian näköinen. Tässä poijuu vieressä ihan. Komia. Jötkäli on kyllä. Sielläkö kaiulla on kalaa? Oo, ihan kauheasti, kun ei, nyt ei ota kiiva. Näitä kun pistää tuli. Tämmöisellä pojaa tulee ja pari tyttöä. Oho, nyt ne meni hukkana mun.
Mennään vähän. No niin, sitten on se toinen vaihtoehto, että ei soke enää mitään. Kumpi on parempi sitten? En tiedä. Molempi parempi. Pannaan vähän toukkaa tänne joukkoon. Tätä toukkaa en loukkaa. Laulu Kake Randelin. Mä pistin tommosen jikihännän vielä päähän. Tällaiset on tullut. Tänään. Huomisesta en tiedä. Jaha, te jäitte sinne. Kovin korkealla. Aina vaan puijuat isone, mitä mä sanoin? Alakoukus on kiinni. Kuka sieltä tuli? Takapiru tuli heti kun sä sait kalan. Niin. Se on kuule tairosta kiinni tällä kertaa. Nyt ei se anna sitä mulle. Tätä uistinta aina. Just tämmösiä nää kalat. Kauhea parvi on alla ja meikäläinen koittaa. Mä otan tästä se hauva pois, minkä mä päästin. Kurkun perältä kalaa. Ja siimat on sekaisin. No niin, tätä meikäläisen touhuja kala menee järviin. Puukko pitää olla tässä. Aina saatavilla. Sulla tulee savukka. Sulla on muuten savusta. Täytyy ottaa semmonen... Me savustetaan sillä. Me savustetaan sillä. Joo. Nyt sä et oo kuvas. Pannaan jotain kosteita rättejä joukkoon, niin... Kosteet purut, niin ei kuivu. Ei, kyllä sä vähän näyt siellä yksin. Se on napin takana just piilos. Tää on ryhmätyö. Kyllä. Joo, jästii mun pukkaa sinne. Yleensä kun ruppee vähän kalaa tulemaan. Ja puhelimet soimaan. Ja... Kato, nousi oikein mukana. Nouseeko ahvenkin? Kyllä kai se nousee mukana. Sillä lailla, kun hitaasti nostaa. Niin, ja vähän väristää, niin tuli mukana äsken. Paukauttaa oikein mahdollisimman hitaasti. Mutta ei ottanut kiinni. Kyllä mä nyt suosin sitä kovaa nypyttämistä vaan. Kyllä. Vittu. Kai me otetaan... Anna tolko se palaa siihen keskellä ja sit uutta huittua. Otetaan vähän reikäkuva. Näettekö te mitä sieltä? Voitte jopa nähdä mun kenken. En mä tiedä, näettekö yhtään mitään sieltä. Voit ne. Ilman vaiva. Oliko se sun kalas vielä, kun yskäsi?
Kala alla, onkohan hauki? Kattelee tätä isoa jasua nyt. Mä vedän täysillä ylös, ettei kerkeä puree siimaa poikki. Tai sit se on ahvenia, eikä ne ota kiinni tähän iso. Ei ne ole. Kauhea kalaki. Kestääkö siima? Kestää. Kilpaa, mikä tää on, pystypilkki. Pienellä houkuttimella. No kun se tossa koko ajan oli tossa reijällä, kun mä näin. Ja vieläkin on parvi alla. Mä vaan sato vehkeen tonne reikään. Ei kun mä rupesin kattoo vaan kun millain mun vehkeen niin jonkun ne pilkki mukaan näkynyt, mutta taisi se näkyykin. Vai oliko se iso ahve? No ei olisi kyllä sitä mustaa siimaa katkassu. Ei olisi katkassu joo. Kato kaikuu, kato kameraa, kyllä on töitä. Kato saako kaveri mitään. On hommo. Onhan tää vähän liian ohkainen filmipää tämmöselle isolle. Hetkinen, niin mulla oli pystypilkki nyt. Mä ajattelin, kun hauki vie jäskön sen hyvän uistimen. Onneksi videolta näkee, minkä mä sen ostaa tilalle. Joo. Kalaa on kuule pohjas, mutta hyvä. Ei todellakaan. Kovaa uittoa vaan. Lähden sieltä sitten. Ottaa kiinni, jos ottaa. Sitten vähän huilitaan. Tässä kumminkin pistää tasuri. Sataako tälle vieläkin vähän? Ainakin tuohon ruutuun tulee niin paljon vettä. Vai veriko lentelee? Mulla on haava muuten jossakin. Mulla on haava jossakin. Kohta näytetään alapeukku, kun niin veri lentää peukalosta. Sieltä. Ahvena. Ja keskipilkkiin kiinni, tai mikä koukkuhan. Ei mikään maailman suurempi yksilö, mutta kala. Oho, perseellisemmät. Kala kumminkin. Kauan se kesti ennen kuin se tuli sieltä. Kyllä se vaati sitä kovaa vispausta vaan. Ihan jatkuvaa heiluttamista. Se on kyllä pommien näkö. Hauki tykkää tosta. Ei voi. Miteks ollaan pitänyt olla joku hauen kestävä, mutta se oli vaan että piti. Tämä pitäis kestää, tuu tämä silmä. Joo. Sieltä tuli joku. Mä näin sivusilmä. Se meni. Se tuli kuule sinne se. Kaveri sai tämmösen ketunkala.
Ketulla jatkuu joulu vielä. Mä otan nyt sajuun. Sajua vaihteeksi. Tee hetki. Kai sitten vielä. Ai ai, loisku. Kalaakin on alla, mutta ei nyt kerkeä kuin kahvitauko. Kai tosta nyt plutkutetaan vielä. Kolmaskin kuppi. Tai on tainnut hautua ja mä olen oikein kalastamaan. Se on joku potki. Potkii siellä alla joku. Jumala, tämä on iso. Tänään on sitten isojen päivä. Se oli heti, kun se tuonne kaijunalle tuli, niin se oli heti siinä ja meikäläinen sai kameran päällekin ja oli heti siinä. Joo, kyllä nyt on hyvä syönti ollut. Oho, meinasin heittää kalan avantoon, kun piti heittää pilkin. Aika suhari, se on vieläkin, se on parvinen. Ei muuta kuin raakaa uittoa vaan. Suomeksi tarkoittaa, että jatkuvaa uittoa. Sitten pysäytetään tuohon. Ihan pikkusen saikaa. Näytä ne tonne, niin putoo avantoon. Jaa. Mutta 12 kiloa. Huhhuh. Siitä on joku hintalappu, niin mitä pilkit on maksanut. Sieltä vähän kilohintaa. Parva tuli alle, juu. Se on sitten ihan eri asia. Mennäsi jo nukkuukin tuohon väliin. Sitä vaan pitää vispata, jotta se jotakin komia parvi alla. Kyllä pian on semmonen täkykala, että joku jo nojailee ja siihen näyttää siltä. Se on semmonen salamasanteri, kun se iskee tuolta. Häläppimäs käy, mutta miksei sen saa suusta? Siellä se on. Nyt on jumalattoma kala. Nyt tuli kilon. Tulipa semmonen mörrikkö, että huhhuh. Pääkin on isompi kuin mun kahvikuppini. Verrataan sehän teekuppiin. Kattokaas nyt, kun pää on yhtä iso kuin mun teekuppini. Meillä on tämä. Se on taas enää semmonen. Te taas oikee kaatoryyppy teellä. Elämäni suurin ahven pilkillä. No ja yleensäkin millään. Täytyy ostaa vielä puntari. Tämmösiä me nyt täältä nappaillaan. Tulee. Mitä näitä on tullut? 5-6 vai? Joo. Näitä puolen kilon möllyköitä. Nyt on oikein karkeita. Olisikohan hyvännäköinen kalastuspaita, kun olisi tämmönen ahven siellä selässä. Tää on äijän pään kokoinen. Täälläkin nousee jotakin. Mä en vaan tiedä mitä. Huhhuh.
aika tyhjä tämä reikä. Niin. Jaha. Siellä on muitakin kalat todella koko ajan nousee. On kepsi päällä ja kaikki muukin. Sulla on näyttö punaisella siellä, sulla on liikaa kaloja nyt alla. On siellä vähän. Ainakin yksi. Mä nyt otan tehokasta uittoa sille. Kyllä se sieltä sitten ottaa, jos ottaa. Kyllä siellä on kauhea parvi alla, mutta... Nyt! Tulee kauhea. Jumalauta, kun ne on suuria tänä päivänä. Ai saatana. Kyllä nyt tulee muka savukala. Kyllä mä vaan oon hyvä ton kaijun kanssa. Kyllä sen paikkansa pitää. Parvi on edelleen alla ja kauhi. Koko ajan. Ota toinen pere. Kevyesti. Jos se tuo karmu juomaan. Kalan kanssa. Pannukarkki sopiva. Mikä hurja vielä. Nyt mä vedän hitaasti ja kyllä on niin kauheat. eikä jäänyt filmille, kun mä kuvaan vaan sua. Kyllä mä sanoin, että kyllä se ottaa kiinni, kun mä saan koukut suoraksi. Ei, tää oli mallia kettu. Siinä ja siinä, mutta kuitenkin. Mallia kettu. Missäs se nyt on kiinni? Kai se sitten otti löysiä sen verran taas, että. Nää mä koko kela löyhty. Nää on semmoisia vähän, kun mä en oikein hallitte näitä aika piukkaa se saa vähän. Pikkuonkia vielä. Niin toki ihan kiva. Kiva olisi siimaakin antaa, jos tarttaa. Edelleen siellä jotakin elämää tuolla. Elämää avannossa. Alkaa uusi keskustelusarja. Näettekö pojat reikä? Ja 4/4 huopikasta. Vähintään 4/4 pitää olla kalamiehellä. Ja vaan 4/3. Juomat pitää olla kylmää kolaan. Kahvi lämmin ja kola kylmää. Niin vai millainen se oli? Kalja kylmänä ja nainen kuumana. Niin se meni. Eikä ollut vitsi. Tässä sai kalankin. Oho. Tässä kyllä kerkee suakin kuvaamaan, kun ei tässä mitään kalojakaan. Noin. Kalat meni nyt tauolle. Nyt on tämmönen sumunen ilma. Mitä se pikkunen? Se on vähän liian pieni. Eikö tää oli Nordmarkki? Niin, mutta kyllä sillä niinku saa. Täällä tää on huono kuha. Se ei tuu mitään. Niin mullakin on se. Se täällä oli äykempi, sai siis teräsit siinä kuha on. Liian pieni mulla. Tähän kaulan katkaisemiseen, se olisi hyvä. Ihan kun siellä olisi joku liikahtanut taas pois. Paljonko vaan reikä. Kuvataan reikää.
Oletteko nähnyt mun hieno ilkkipallini? Stydoksia. Ei sieltä ketään ole. Terotin saa. Tämä fileeri heitti. Tässä mä sain meidän kairankin hyvä. Pieni liitu. Vaikka olikin pyöreä. Joo. Nyt on tapahtunut. Kato, parvi tuli. Parvi tuli, mä olen oikein... Kato, heti otti. Kamera. Heti oikein... Kamera, tää. Kamera pyörii kyllä, juu. Tässä on juu tupea. Tän sunkin piti ottaa vähän. Ota sitä äkkiä, kohta tulee. Seuraavalla nykäsyllä se jää jo kiinni. On se siihen alla vieläkin. Kauhia! Nyt on ihan mahdoton. Täytyy kokea omia jötkäriä. Sopivaa raitapaitaa, joo. Hää on semmosia melkein puolikiloinen tämäkin kaveri. Ja kyllä on matonen meri, täytyy sanoa. Joka ikises. Avaa se suus nyt. Open the... Mikä tää on? En tiedä mikä se oli. Oliko ne vaikka luuko? Mitä seko? Onko oikein päin? Taitaa suurin osa siellä pussissa noissa isommissa ahvenissa. On taas tää. Ne on täällä ahveheinän sekas. Mun pilkki sekasin. Aina. Siinä on edelleenkin kalavis. Onko joku parvi kohdalla? Täytys. Siinä on muuten kylmää kolaakin. Täytyy kyllä ihmetä tämän päivän syöntiin. Koko päivän niinku. Aika heikko. Kappale määrässä. Mun piti skalppeerata nuo. Oikein rökäs tuli nyt. Ketun kala. Jusko mun piti mennä toisia tappamaan. Ei tästä minkään kerki. Tää on muuten hyvä pilkki, mutta kun tää on aina sekasin siimat. Tää ainakin melkein. Semmosella ei kyllä kalaa tule, jos... Pitäis sen verran taukoa, että mä saan kerkisen tappaan. Kauhea parvi edelleen alla. Parvi edelleen alla. Totti tähän nyt ihmeen pienikin. Se oli varmaan ensimmäinen tällä uistimella niin ketunkala. Mut harvemmin. Täällä tulee semmoista hyvä koko. Sopivaa just. Jikissä oli tärppei kyllä äsken kuin tässä. Kyllä sen verran pidän paussia. Tapannut ettei me pilalle. Hyvät ruokakalat. Tuosta kurkkua on. Tuolta. Ole hiljainen. Oleks siinä hiljainen.
Noin, kaikilta lähti veret pois ja mulla alkaa olla pojat ja tytöt. Tämmönen, oho, missä te olette? Tuvalla. Olette te tuvalla. Mulla on tämmönen hieno pilkkipalli täynnä kala. Alkaa olla 10 kiloa. No ainakin 5 kiloa jauhosäkin verran. Oho, sinne kaatuu juomat. Ja nyt oikein verta reijällä. Otetaan vielä sille. Kala on pohja tänne. Koitas. Aika 5 kiloa ainakin. No ei. Onko se pelkkää kala? Kala. Joo. Ja kala ja paska suoli. Kyllä. Meillä on semmoista normaalia. Mä sulle normaali. Mä kuule luulen, että tää on ainutlaatuinen kerta. Tämä ei toista. Tämä tarjous ei toista. Sianpoka kalaa alla taas. Parviks asti. Se voi alkaa vielä oikein rysäyttää kunnon syönnin. Sieltä voi kyllä vielä isokin tulla. Joo. Sieltä tuli komia. Missä mun kuvauskulmani on? Nyt vielä näkyykö mitään, mutta kaveri nakkas sieltä aikamoisen jöllikä. Ei mikään tyhjän toimittaja hänkä. Näytäs vähän tänne päin malli. Tänne päin vähän malli. Semmonen. On muuta 400 grammasia. Niitä sieltä on tullut enemmäksi. Mullakin kohta nousee taas. Nousee vielä sullakin laulu kike elma. Ei paljon maistunut, kun paukautti saman tien. Joo. Iltasyönti. Niin, se oli tuo pienempi, kun vähän mietti mullakin. Ja sitten oli koukut väärinpäin, täytyy nekin tarkistaa vieläkin. Juu, ja jäähänkin ottaakin hienosti. Se alkoi sataa vettä, niin rupesi kalaa syömään. Ai jaa. Sataa ton summun alas. Vuoden ensimmäiset ahvenet. Niin. 2022 ensimmäinen kalareissu. Ja sieltä sitä tulee ketunkalaa. Ketunkalaa tulee, pojat. Ei oo ennen sit tullukkaan. Meillä on kettu ihmeissään, kun sä kippaat sinne yksi pari kiloa tommos pientä. Joo. Ja mä oon sitten siellä luukulla kattomassa, että koska tulee. Joo. On se nyt 300 grammaa. Aika pimeätä lykkä. Toivottavasti ei linssikin oo paska. No sä sait jo semmosekin. Mulla on kuule jo savukalat ja soppakalat ja... Niin, piti sanoa, että komia körmi tuo tuota kalaa mä tarkoitin. Tällaisia täällä nyt vaan tulee tänä päivänä. Merillä ollaan, joo. Jes. Putu käsi. On niin kauhia jotkaleet. Ei maru laatikko! Ei maru laatikko! Tehän uusi laatikko! Katso, on suhteen täynnä tää! Vielä jo. Koko kontti! Siinä on 10 kiloa kalaa! Juu, ja isoja! Kyllä kannatti ostaa tämä! Ketulle, erämiehelle, ketulle. Ne on mun omas pussissa. Aivan. Ihan hyvän kokosta. Muutama 700 siinä taisi olla. On siellä. Tässä on kuule kymmenkuuta tämmöstä oikein. Oikein näin. Yli 400 grammasta. Hämärää ruppeja vähän.
oli tämä reissu tässä sitten. Ei lähtenyt ihan päälle. Kyllä pyörii jo. Niin, noita uudestaan. Tätä uudestaan. No niin, tämä reissu oli tässä sitten. Oma arvo munkin puolesta. Me saatiin kalaa muuten. Joo, ihan riittävästi. Joo.